Kun salasana on unohtunut, mennään linkin kirjautumissivulle ja klikataan linkkiä salasana unohtunut. Sen jälkeen päästään syöttämään käyttäjän nimi, jonka jälkeen klikataan pyydä linkkiä ja ohjeet lähetetään siihen sähköpostiosoitteeseen, jota on käytetty, kun linkkiin on kirjauduttu tai rekisteröidytty. Jos käyttäjän nimi on myös unohtunut, pitää pyytää jotain opettajaa tai luokkakaveria kirjautumaan linkkiin ja menemään omaan profiiliin. Ja profiilin osoitteessa näkyy viimeisenä käyttäjän nimi, eli täältä näkee sen käyttäjän nimen siinä tapauksessa, jos se on unohtunut. Ja sen jälkeen se kirjoitetaan tänne käyttäjän nimi kohtaan ja pyydetään salasanaa. Jos myös salasana